Nyt! Vittu, mitä? Pidit zoomata, no vittu unohtu. Siis vittu tähän käytetään ne vasemmalle puolet helpolla. Niin se ihan... Me vaan! Ei muistan. Tuo sällö tuolla lippuillähän on. Oho, tai oli, mutta laski sen. Hyvä Make! Oh!
Jaha. Voitko leittää kesken? Jatka minä. Hyvä on. Äile! Metsä menee. Otetaan vaikka seuraavasta katkosta. Joo. Ei oo nyt oikein. Kuinka pökkä se on? Tuolta takaa, et mennä luikkiin tänne. Tuo on hyvä. Ei. Haluatko kuvata lopun seuraavasta katkosta? Joo. Go!